4 VS-auto on aina kiva katella. Ajoit se mun perää? Jimmy on saanut uudet pienet katsastusrenkaat. Scale Anaconda. RC3 VD, tästä se on saanut nimensä. Joo. Noin. Wow! Siellä oli joku tien tukkona, niin saakeli japsiromut. Silloin kun kuulee kasikoneen mölinää, niin pitää olla latu auki. No se on Pise, terve. Tänään ollaan omilla kotikulmilla Kotkassa niin sanotulla uudella louhoksella ajopaikalla. Ja olen värkännyt tänne merkkausmaalilla tänne Louhoskalliolleni sellaisen 300 helpohkoa porttiin ja lähdetään ajelemaan ja sunnuntai-ajelut kavereitten kanssa ja seikkailemaan. Ja reitti on tehty vähän niin kuin helpoksi. Että voi kaikenlaisilla autoilla tulla ja sit voi poiketa reitiltä siten miten haluaa. Nyt jos sä katot joskus tulevaisuudesta videoa ja mietit, että voi vitsi kun tänne ajopaikalle olisi siisti tulla ajelemaan jostain kauempaa, niin kato ensiksi kun elät vuodessa 2038 tuolta videon tiedoista, olenko minä kirjoittanut sinne, että nämä Louhokskalliot on jo räjäytetty. Jos on, niin sit ei kannata hirveän kaukaa tulla. Mutta toistaiseksi niin kuulemma nämä on vielä täällä joitakin vuosia. Mutta täällä on niinku varaus tehty, että nämä jossain kohtaa varmaan räjäytetään nämä kalliot maarakennuskäyttöön. No niin, mulla on TF2 Hilux ja tää oli jakovaihteiston ulostulon korjauksessa ja tää on saatu ajoon ja tässä on Injoran 98 milliset tällaiset Dick Sepek kopiot. Nää on hyvän näköiset, mut ei ainakaan keväällä kylmillä kallioilla vakuuttanut. Täällä Louhoksella on vielä aika noi pölyset noi kalliot, joten en pysty sanoa, että miten nämä pitää, mutta ainakin kivan näköiset näillä vanteilla tää on. Tässä on tällainen alkukäkkärä ja tosiaan olin tekees täällä erillisen päivän. Oi. Erillisenä päivänä ilman autoa, joten tässä saattaa olla muutamia kohtia, mitkä onkin tällaisille pikkurenkaisille liian pahoja. Esimerkiksi tästä ei liian leveät autot mene. Tästä pitäisi nousta ylös ja tohonkin tein tollasia kiviä laitoin avuksi. Nyt tulee pikku hogi. Tähän ehkä pitää tehdä lisää muokkaustöitä. Noin. Sitten jatketaan eteenpäin. Se mikä täällä Louhoksella on, että kun sataa vettä, niin tänne tuleekin aikamoisia skalejärviä ja mutaliajukohtia. Mut sit kun on kuivaa, niin aika paljon sitten paikat kuivuu nopeasti. Ja se liaju mikä täällä on, niin sehän on tällaisesta hiekkapölystä tulevaa, niin sit se muuttuu mudaksi helposti. Niin. Letkaa kiinni. Tehty tällainen siksakkiporras. Onkohan tää paha? Oi. No. Merkit on suuntaa antavia. Katsotaan miten. Hiluksella on vähän pidempi akseliväli. Ja paljon nivas oli akseliväli? 313. Noin.
Onhan se iso auto. Sitten on vähän sivu. Jaa, mites jäykät lehtijouset selvis? Täältä meni reitti. No ei mitään. Ai siellä, mennään. Mollat oli siinä. Mitä? Ai. Roll over. Laitetaan se. On tollain tulostettu työkalupakki. Maker Worldista hyvän näköinen. Sinne saa laitettua tavaraa. Kivan mappa. No se on valkoisella tulostettu, mutta maalattu tuolla ruiskulla mattamustaksi. Tässä oli tarkoitus käydä siinä on vähän irtomaata kiusallisesti. Oi. Tarviiko hinausapua? Mikäs voi laittaa? Voiko laittaa? Noin. Päivän skaletyö tehty. Tänne alueelle on kotona 4 vs Gatekeeperi. Foorumilta tuttu ilmeisesti. Mitkä renkaat noi oli? Luisen noi. Joo. Nehän pitäisi olla ihan hyvät. Tuolla käytiin. Ootas. Joo. Joo. Sori, tää jäi nivan tukoksi. Safarilla voi linjaa hakea rauhassa. Tullaanko sieltä niinku ylös? Eikö siitä ois tullut? Niin. Ei mitään, kun ei oo nuolia, niin. Tää oli vähän sellainen kohta, että tähän oli pakko niin hyvät kaltsut, että pakko tehdä reittiä. Ensituntuma Injorampa ja MTS, siis niin toinen ajokerta, niin ihan ok. Tää on nyt 3. tän tyyppinen portti, että pitää käydä tällaisella alatasolla vähän niinku kääntymässä. Joutuu ottaa pakin.
Joo, tässä oli tällainen rakonen. Pitäisiköhän meidän vähän pikkurenkaisille. Se just hyppäs puskurille. Katsotaan tälleen vähän vinottain, niin ei ongelmaa. Tässä mä teen vähän maansiirtotöitä ratamestarina. Neljä VS-auto on aina kiva katella. Se tulee tosi hauskaa. No tähän oli nyt sitten tehty tällainen vähän vinokallistus, että joko alhaalta tai ylhäältä. Minä kokeilen. Tällaista tuun täältä. Tarviiko koppaa? Periaatteessa suoraan. Mulla oli niinku ajatus, että täältä, mut oli vähän. No. Gatekeeperille. Nyt takapyörii ylös. Joo. Millä radiolla ohjaat? FlySky Noble NP4. FlySky Noble NP4. Se vissiin pitäisi olla ja ihan laaturadio. Joo, ja siis on hyvin ohjelmoitava. Joo. Radalla kun käy ajaa sitä mielen siellä. Niin Joo. Pakee ja muuta. Ja on tarpeeksi nappeja. Niin. Minkä hintain toi oli toi radio? Joku 200. Se on vissiin, mä tilasin silloin, mutta tästä on joku pari vuotta aikaa. Mun mielestä se on noussut vähän se hinta. Joo. Olisiko se ollut, että se on joku 269 on nyt toi NB ja 3500 on se Pulsar. Joo. Mutta tuohon on kans sillä edukkaat noin vastarit. Joo. Näin, että se on ihan... Tässä on käynyt Jumalan lakasukone lakasemassa maata. No niin, saatiin vähän muuta kiinni. Täällä on MST Jimmy. Jimmy on saanut uudet pienet katsastusrenkaat. Nämä on jotkut Injoran todella pienet renkaat. Mut kyllä sopii pieneen autoon. Ota täältä nurkasta. Vähän pikkuvauhti. Sellainen tasainen vauhti. Tasainen vauhti ja tähtää tänne. Mut hinaosapu on kyllä tässä, jos pidolle ei näytä menevän. Tarvii sellainen tasavauhtisen vauhin. Millä niitähän on nyt veneen sulutorvi, nehän toimii niinku sähkön kanssa. Tässä ei nyt akseliväli riitä. Tasasta vauhtia ja sit... Tää on helppo sanoa. Tästä näin. Täällä on tarjolla. No niin, otetaan tarjous vastaan.
Noniin. Jee! Ei paljon tarvinnut. Noniin, sit on toinen niva, manuaaliainen. Slideri. Joo. Aha, se oli. Joo. Noin. Hyvä. Mene. On niin matalat renkaat, että se ottaa tosta keskeltä kiinni. Eka pitää päästä pidolle. Jee! Mun on tultava vähän parempia asemia. Kävin jo ajovideon Sevinkaa tekees tässä kohtaa, niin tässä on jotenkin niin herkulliset nämä portaat ja hienot hiekat, että siitä alkaa nyt toi hiekka tekee tollaiset Jaha, mulla lyö tyhjää. Mulla tuli näköjään jotain voimansiirtojuttui. Vaihteisto pyörii, jakis ei pyöri. Meillä olikin kardaanin pinni eikä jakovaihteisto rikki. Tai välikardaanin pinni oli mennyt vaan tipahtanut. Niin varaosapakista kun löytyi uusi, niin matka jatkuu. Ja lähdetään kiipeämään reittiä eteenpäin. Ajellaan taas muita kiinni. Jaha, täällä on auto katollaan. Tuleekohan meillä vinssausnäytös? Sitä ränkytettiin ees taas. Ei kun ylös alas. Se kato, se tarvii niin kuin on aina liikkeen. Noniin, meillä tulikin, en tiedä tuliko videolla, mutta paha juuri. Jimmyn kestävä juuri. Sitten käytiin
Sitten oli tällainen saariajelu. Noin. Onneksi ei ole paha tulvatilanne. Ehkä täällä on reitti tehty tarkoituksella vähän tällainen vesistön lähelle. Oi puskuri sentään. Onks Ville noi oranssin ladat RC4VD sellaiset levittävät? Vai jotkut Kiina? Ulos, noi, niin. Nää on Alista jotkut halvimmat. Joo. Miettä kun ne on tällaiset noin ulos levit. Mutta on ne kyllä tällaiset peltivanneen näköisenä. Mitkäs ne on? No, hyvän näköiset. Niin. Iluksi ja Jimmy selviää kynnyksestä. Iluksille ei mitään. No ei. Oliks tää nyt joku juttu? Sitä on jyrkkä mutka. Ja vähän kiivetään takaisin ylöspäin. Nyt ei ole linja paras, mutta hyvin pysyy. Mitäs Jimmy? Oi, hyvin tuli. Nyt ollaan vähän kallioiden ylämaastos. Siellä on vähän louhittu ja tuolta lähettiin. Täällä on pieniä elementtejä porttikisailuista, mutta hyvin kevyit sellaisia. Molla. Sitten käydään kääntymässä. Mikähän minä sitten on maalannut. Sitten on laitettu ala- tai ylämäki, riippuu kumpaan suuntaan ajaa. Hyvin meni. Tää voi ollakin vähän pahempi ehkä.
Taas on Skalejärvi. No niin. Saatiin tehtyä reitti loppuun asti ja otetaan video sieltä ja me lähdettiin toiselle kierrokselle kaverin Ilkan kanssa, jolla on MST CFX Hilux pahapylly, meikäläisen rakentama. Ja tällä kokoonpanollahan me oltiin tuolla Itävallan reissussa. Me olin Sevillä ja Ilvetit oli Hiluksilla pääasiassa. Kuvataan enemmän sitten, kun ollaan tuolla uudella osuudella reittiä. No niin, toista kierrosta ja Sevin ja Hiluksinkaan ja epäilin, että nyt on sellainen kohta, että ei me Sevi tästä, mut Hiluksi kiipes. Ehkä radantekijä on tehnyt vähän tänne, missä on vähän irtomaata, niin meni ihan ruovitteluksi. Oi. Nyt jos ei kaatua, niin... Tois takarengas tuolla. Nyt ollaan lähellä. Juhuu! Vähän pitää revitellä aina. Ei pitäisi olla mitään ihmettä. Hyvin on tossa Hiluksis on sieltä yläkautta. Hyvin on Hiluksis on C0-renkaat eli 98 milliset. Ja mulla on 100 milliset ja painava sevykori, niin nekin on selviytynyt hyvin tältä reitiltä. Joten reitti on nukkekotiautoille sopiva. Nukkekodilla tarkoitetaan näitä tosi skaleja autoja, pienirenkaisia. Ja nyt kun toista kierrosta tällä Sevillä ajan ja mulla oli TF2 Hiluksi, niin sillä oli tosi hauskaa ajaa ja se meni hyvin. Täällä tehdään tällainen pikku hiekkakierros. Ajoit se mun perään? Sitten ollaan uudella osuudella, mitkä me tänään tässä ekal kierroksen loppuun tein. Ja en viittin turhaa kuvata, kun me merkkasin tätä rataa ja muut ajo tätä. Noin. Tulikohan siinä nyt vähän jäynä tolle
Hiluksille. Läks tuollaan Murkulla liikkeelle. Se on kuorruttanut munkit sokerilla. Noin. Tää menee nyt tästä kohtaa ohjaten. Jonkun verran tuulee, toivottavasti ei ole videossa hirveästi kohinaa. Aina sit varmaan vähän tulee. Oi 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 oi. Mulla on taas muuten pyörän mutteri auennut. Näköjään. RC3VD, tästä se on saanut nimensä. 3 pyörää vetää. No niin, pyörämutteri kiristetty ja matka jatkuu. Ehkä tästä loppuosuudesta tuli hauskempi. Ei voi minkään. Molla. Aletaan olla louhoksen toisessa nurkas. Hyödynnetty tällaisia kanjoneita. Näistä on kiva aina ajaa. Hei, me mentiin väärään suuntaan. Tästä olisi pitänyt mennä tänne. Ja tänne. Sitten täällä oli tällainen jumipaikka. Ei viitti likaa. Ai, meni hiekat mollan päälle. Sieltä. Nyt ollaan ihan eteläkulmassa täällä alueen ja nyt mentiin. Hetkinen. Mikäs? Tostahan me tultiin äsken. Ja sitten meidän pitää mennä tänne. Tänne. Noin. Ei viittin tuhlaa maalispreitä, arvokasta maalispreitä, niin pelkästään noiden pisteiden tekemiseen, että tätä reittiä voi ajaa molempiin suuntiin. Ylös. Tää oli mun vika. Ja mene siellä. Repsikkaa. Tässä on vähän kapea portti tullut. Siitä tiukka repsikka. Tänne. Sitten kuinka pienessä tilassa kääntyy. Puolikas lentokenttä. Oi. No. No ei se sevykään kääntynyt.
Wow! Melkein kaatu. Hei, tästä käytiin ylhäällä vielä. Tässä oli tällainen mutka. Noin. Pikku vekslaus. Noin, ajetaan portista. Ups, oota, pikkupakki. Pitää käydä täällä. Varovasti. Just noin. Ei kaatunut. Ois ollut taas kotiin kerrottavaa, että on auto kaadettu. Perhana mulla on taas tää mutteri löystynyt. Sieltä pitää varmaan vaihtaa se mutteri sen Scale-hubin sisältä. Scale-navan. Tän pystyy ajaa tuolta toiseltakin puolelta. Noin. Noin. Tähän me olin suunnitellut tällaisen alamäen. Hallitusti, hallitusti. Noniin, miten? Paha pylly hiluks. Aika matalapainoinen on. Helppoa kuin heinänteko. Helppoa kuin heinänteko ja hauskaa kuin hampaanpoisto. Tässä on vähän tällainen louhosmainen kohta. Siinä on vähän jyrkkä, kapea portti. Noin. Eli mun viimeiset ajovideot, niin ne on melkein kaikki täältä, mitä me on itse käynyt omia autoja kuvaamassa. Volvon 2 ryömintävideoa. Ja viimeisin tää Chevyn ajovideo samoilla mestoilla. Ja sitten tää mun Jeep Comanche sotatoimiauton esittely niin on täällä ja kuvattu. Musta täällä on tosi kivat skalemaiset reitit. Ja sit jos täällä sataa vettä, niin nämä skalejärvet kasvaa ja meillä on mutaliajuu. Et nyt mulla on kerrankin sellainen paikka, että mä haluan tehdä mutavideon, niin mä tuun heti sateen jälkeen tekee ajovideon. Kesäkuun 1. päivä. Ja on se kesä kiva. Ei tarvitse näpit jäässä ajella autoilla. Ja melkein, ei ihan sortseis, mutta melkein voisi olla sortseis. Tuulee, ei oo hyttysiä. Sekin on kiva. Aina tulee tää mun
varjo pilaamaan. Nyt onkin vähän jännempi kohta. Ei ollut. Hei, RC3VD. Apuja kaivataan. Jääköhän Ile? Mitä? Ei jäänyt, kun voimaa oli. No niin, nyt on hieno kohta. Vähän tällainen off-camper vastalinjaa. Siitä mäki ylös. Tää on varmaan hauska, kun täällä on tätä kallioa. Tää ei hirveän vaikea tää reitti ole. Mut sitten jos sataa vettä, niin tää on varmasti paljon liukkaampi ja tekee hauskan ja mielenkiintoisen tästä. Sanotaan, että näitä portteja nyt on, minä laskin, että 300 on varmasti ja yhdellä maalipurkilla saa noin 150 porttia. Niin täällä on karkeasti 450 nyt näitä portteja, eli tää reitti... Se olisi ollut kyllä... Onneksi ei käynyt pahemmin. Tarkkana saa olla. Se on kun tekee videoa ja pitää ajaa tarkasti. Niin. Ja se vielä selittää saman aikaan. Oikein multitaskää, niin voi käydä tolleen. Niin noin 450 porttia. Eli vaikka sulla olisi hyvin etenevä auto, niin täällä on paljon ajettavaa. Tai jos ajaa tän reitin. Alatasolle. Aha, otetaan vähän. Ei nyt viitti ihan koko ajan kaataa tätä. Ja tosiaan kaikki portit on maalattu kalliolle, että ne ei pitäisi ihan herkästi lähteä, mutta ainoa on kun revittelee, niin tot hienoa hiekkaa valuu noihin merkkien päälle, mutta ei se mitään. Katsotaan tää kohta. Jääkö mahasta pohjasta kiinni? No jäihän se. Koitan tulla vähän reunasta ja... Ei. Ja kävin hakemaan vähän linjaa. Keula ylös, niin mentiin. Ohjaaja sanoi, että aja vaan. Ja silloin autot liikkuu. Me ollaan Ilkan kanssa yli 10 vuotta RC-juttuja ja mun ajovideoit tehty. Ilkka on aika tottunut, että
minä ohjaan, että miten pitää ajaa ja mun videoilla. Wow! Siellä oli joku tien tukkona, niin ei päässyt etenee. Saakeli japsit. Japsiromut. Silloin kun kuulee kasikoneen mölinää, niin pitää olla latu auki. Ja täältä tullaan. Joo, toi oli nyt vaan mun pisen kovaa huumoria, mitä kavereille, että ei... RC-läppää. RC-kavereiden kesken välistä läpändeerusta. Autojen etenemisestä ja merkkiläppää. Siitä vielä ylös. Paskitsa. Kukkuu. Ja sinne ja maalissa. Pakko oli ottaa video ja kuvia, kun toi Vaskitsa on tossa, käärme on tossa noin. Ja periaatteessa aika skale, jos toi olisi vaikka skale anakonda. Aika verkkaseen liikkuu, vaikka on lämmin, mutta annetaan sen olla luonnon omassa helmassaan. No niin, se on 2 kierrosta ajettu tätä reittiä ja itse asiassa melkein 4 tuntia ajoa karkeasti 2 kierrosta tätä reittiä. Noin 400 porttia. Alla videon tiedoissa löytyy Google Maps-linkki ajopaikat kartalla. Osuudesta myös löytyy Kotkan alueelta tää näin. Ja omalla vastuulla täällä kalliolla. Ja nyt täällä on tällainen helppo safarireitti, mitä voit tulla ajelemaan. Jos tykkäsit, paina tykkää ja kommentoi, jos tulee kysyttävää. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!